se sama tie tässä. Eli Rovaniemen pallosella se Interin tasapeli 1-1 pisteet jaettiin. Ja täällä paikalla on Interistä Mika Ojala, Roksista Mosa, Mossak Jakubi ja molempien joukkueiden päävalle Salmi Ketmis Draxma ja Juha Malinen. Aloitetaan täältä vierailijajoukkueen. Miksi me annan mistä? Niin. Mistä Malinen? No niin, aloitetaan Mika Ojalan kanssa tässä ensin. 1-1 tulos, miten paljon se tyydyttää? No tietysti vähän, että Ropsi täällä tällä hetken vireessä, niin voidaan olla ihan tyytyväisiä siinä mielessä. Mutta totta kai jää harmittaa noin loppupaikat, että oltaisiin kyllä otettu mielellämme 3 pistettä mukaan, mutta ehkä niin kuin pelitilaisen nähden, niin tämä on ihan hyvä meidän. No, sulla oli komea vetomista teidän maalista, kun tuli syntyi sen jälkikäteen. No joo, siis oli tiedossa, että kenttä on liukas ja tuommoiset paikoista niin suoraan vaan maaliin kohti. Sitten tuli ripari ja saatiin sitten tärkeä maali siihen kohtaan. Noista pitää aina mielestäni koittaa vetää vaan. Ehdottomasti. Kerro nyt mulle, mitä tarkoittaa sulla siellä selässä MO ja heittomerkki? Se on siis tullut ihan kauan aikaa sitten lähtenyt ihan vitsillä. Pelattiin korttijätkien kanssa yhtenä bussireissulla. Joku pisti vaan niin nimikirjaimet MO ja heitti vaan heittomerkin sinne ja siitä on lähtenyt lempinimi liikkeelle. Miten se lausutaan? Mou. Mou. Hyvä. Ja onko kysyttävää Mikalle? Jos ei ole, niin mennään kotijoukkoon pelaa Mosa Jakubia. Ja myöskin vapaarista teit maali. Se oli aika komea osuma. Joo, että ennen muispeleissä on ollut hyvin mestoja, ei vaan mennyt sisään, mutta tänään meni. Ihan tyytyväinen saanut. No miten tyytyväisiä te olette tähän yksyksestä saanut? Kyllä harmittaa aika paljon, että meillä oli eka puolella toka puolella alussa tosi paljon paikkoja. Olisi voinut tehdä 2-0-3 maali, mutta ei vaan saatu sisään mistään. Niin. Kyllä se harmittaa. Oliko Inter jotenkin yllättävää tänään vai oliko ihan odotettu? Ne on ollut niin kuin aina aika hyvin. Tiesitte varautua ja olitte? Joo, että kyllä me tiesimme, että ne tulee. Ne tulee tänne pelastutista ja oltiin hyvin varrettu. No miten sanot oma peli? Oliko se semmoista, mitä piti? No, ainoa parantavaa varaa. Okei, osalle kysymyksiä. Se oli ensimmäinen maalikauksessa. Joo, Veikkaus. Niin kyllä. No, tuntuu erityisen hyvältä, kun viime pelissä oli vähän sählinkiä. Joo, aina maali tuntui ihan varsinkin vapaasti. Mosan tapauksessa viime pelissäkin. Arvoin sitä, että myöhästyt harjoituksesta ja sitten paitakin Helsingissä. Joo, mihin siellä on. Aina välillä jotain on. Vielä Mosalle. Miten kokonaisuutta on kiihtynyt Rovaniemelle? Ihan hyvin nyt. Alusta oli vähän vaikeaa, mutta nyt pikkuhiljaa. Ja kiva ollut. Wait for the winter. We'll see. Minkälainen henkijoukkuessa on? Aika hyvä. Mitäs tarkoittaa aika hyvä? Helvetin hyvä. Vielä kysyttävä pelaajilta. Jos ei, niin päästetään pelaajat tässä vaiheessa suihkattelemaan ja jatketaan valmentajien kanssa. Kiitos. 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 Okay, at first, Mr. Draxma, 1-1, are you satisfied? Yeah, difficult to say, but in the end, as you should have to. It was an intensive game, both sides, difficult field, with, and of course, it goes really fast in the things, we had a little bit problems with that, and I think first half, we didn't play that well, we had possibilities to play, but we didn't do it enough. Too many long balls and forcing balls. No, a mistake, because we had a ball and lose it there, too simple, not put it away. No, excellent free kick, and then of course they are in the situation that they want. The first goal they make, and they can hang a little bit, going in more in the countering things, and we have to do the work. Well, Mika had one good chance in the first half, put it on the bar. For the rest it was quite tight. Second half we played much better. Especially after 5-6 minutes, and in that moment that we earned I think an equalizer, and of course we tried to win, but I think in the end it's always difficult here. It's a fair result to play 1-1 if you look to the things. If you want to win, we should play
better during the whole game, not just by moments. And that's more or less the game. Okay. Onko häneltä kysyttävää? Tuliko kaikki tarpeeksi siitä? Okei, okay, thank you. Ja sitten Juha Malin. 1-0 johto kuivui sitten tasapeliin. Vai kuivui? Oletko sitä mieltä, että kuivui tasapeliin? No kuivuihan se. Tietenkin tässä ollaan niin herkuteltu pisteellä tietyllä tavalla. Että jos niin haluaa nähdä metsän puita, niin kyllähän tämä oli kuitenkin hyvä peli ja hyvä tulos. Vastustaja oli hyvä, kuten ollaan jo aikaisemmissakin peleissä todettu, mutta tämä tietenkin lopputulos osoittaa sen, että me ollaan niin kuin, nyt viimeistään me pystytään todistamaan, että me ollaan niin kuin parannettu itseämme. Alkukauden tulokset oli ihan eri luokkaa ja pelisuoritukset niiden takana. Ainut hyvä puoli siinä, että voittoa ei tullut, oli se, että tämä koppi ei varmaan enää olisi niin kuin olemassa, koska pelaisi yleensä juhlimin voittoa siihen malliin, että se olisi varmaan seinä, että olisi menetetty tästä kopissa. Tämä oli viimeinen kerta, kun oltiin tässä ja ehkä tätä vielä joku tarvitsee, mutta tämä olisi hajonnut voitolla. Mutta oikeasti sanottuna, niin ensimmäinen jakso, niin kyllähän meidän pressipeli toimi älyttömän hyvin ja me pakotettiin vastustajaa pelaamaan pitkää palloa ja se ei tietenkään ollut heille optimaalinen juttu ja he ei halunnut sitä tehdä, koska siellä ei mitään niin kuin kohdepelaajia ei ole. Me pystyttiin se paine pitämään ja maali saatiin niin kuin ansaitusti siihen painostukseen ja suoritukseen näin, mutta että sen jälkeen meillä oli 45 minuuttia suurin piirtein niin kuin semmoista etsikkoaikaa tehdä 2-0 ja hoitaa homma. Mutta en mäkään niin kuin sano, että olisi niin kuin väärä lopputulos sillä lailla, että Inter oli kuitenkin koko ajan hyvä ja nimenomaan Interissä se, että 4 ylintä pelaajaa, Oja Lehtonen reunoilla ja sitten tummat kaverit Duah ja tämä Nigerian poika niin keskellä, niin oikein vikkelijalkaisia pelaajia. Ja niin kuin selkeästi, että jos se pääsi sieltä maata pitkin pelaamaan, niin vaara meidän puolustukselle. Mutta vaikka siellä meidän puolustuksessa pieniä semmoisia niin kuin virheitä, sijoittumisvirheitä tuli varsinkin niin kuin Japille, koska ei sitä pakkia kuitenkaan niin paljon pelannut, niin pystyttiin hoitamaan homma kunnolla. Sitten vielä maalivahille. Totta kai tuossa voi joku alkaa syyttelemään maalivahtia, mutta se oli älyttömän hyvä veto. Ja nyt on kuitenkin muistettava, että olisiko suurin piirtein saldo sillä lailla, että 7 voittoa, 2 tasapeliä tappio Ricardolla ja 6 päästettyä maalia. Niin se on suurin piirtein se saldo ja hän on tehnyt loistavaa työtä. Tuo pallo, tietenkin me olisi toivottu, että se olisi niin kuin lähtenyt kauas siitä, mutta että ymmärrän sen haasteen. Okei. Kysymyksiä Juhalle. Jos ei ole, niin tilaisuus on ohi. Kiitoksia. Ja tämä ei ollut pimputuspamputusta tämä Peter. No niin, hyvä. Thank you very much. See you next time. Yeah, see you. I will be in Jarno. And you?